Terve! Täällä Unkelsan peittiöt ja tänään puhumme turvapaikanhakijoista ja talouspolitiikasta ja kehitysavusta. Ensimmäksi minä haluaisin demonstroida tätä kolmella karkilla. Jos minulla on kolme karkkia tässä näin kädessäni, niin minä otan yhden karkin ja jätän itselleni ja annan kaksi karkkia jollekin muuhun maahan. Katsokaa näin. Sinne meni karkit. Kyllä, minä jäin yksi karkki. Just ei pysty ruokkimaan itseni, mutta en pysty ottamaan ketään muuta. Oliko se mitään järkeä? Mitäs sitten, jos mä ottaisin sinne toisen karkin, jotka karkit, ja pitäisin ne kaikki karkit omassa kädessäni, että voisin jakaa ne karkit läheisilleni. Yksi karkki läheiselle, yksi karkki toiselle läheiselle, yksi itselleni. Eikö tämä ole paljon parempi ratkaisu? Ja samalla tavalla, kun ihmiset pitävät tehdä monia asioita, yksi mikä on kristillisessä piirissä, mitä tämä Raamattuun, että pitää antaa apua ulkomaille ja Suomi on lamassa ja rahat menee, niin pitää antaa apua ulkomaille. No, mitä Raamattu sanoo? Kattakaapa ensimmäinen Tiitus 5/8, eli viides luku ja kappale ja 8 jae. Kyllä, niin siinä on sanotaan, että siinä puhutaan siitä, niin tarkkaan muista mitä menee, mutta siinä puhutaan siitä, että joku aika pitää huolta omasta omista ja erityisesti omasta taloudestaan on kieltänyt uskoa ja huonompi kuin pakana. Niin sitä se on, jos niitä ristinsä perustella sitä, että pitäisi antaa kehitysapua, niin se on kyllä täysin väärin. Se Raamattu käskee pitää omalta omistaan, erityisesti omasta huushollistaan, niin se tarkoittaa myös omaa maata, omia naapureita, omaa perhettä ja muuta. Minä olen ristitty ja pelastunut 2010 vuoden maaliskuussa, että kyllä minä enkä silti kannata yhtään kehitysapua. Et tosissaan, että se menee vessasta alas, että minä ehdottaisin, josta minä saisin päättää, niin ensinnäkin kehitysapu täyteen nollaan. Rahat niitä tarvitsee Suomen vanhukset, jotka tuolla vaippoihinsa kuolee ja ulostekasoihin ja muuta ja makuuhaavoihin, niin niille apua. Köyhille, jotka leipäjonossa kärjää, niille apua. Vähävaraisille eläkeläisille, niille apua. Duunareille, jotka painaa illasta aamuun työtä ja sitten vielä tulee kaiken väkivallalla, pakotuksella, henkisellä väkivallalla, kaikilla yhteiskuntasopimuksilla ja muuta, että vielä on lomat ja pakollista työtä ja palkka, niin työtä, mistä ei saisi palkkaakaan, niin ylityökorvaukset, kaikki vielä niillä apua. Ei tommosia ollenkaan tämmösiä duunarin kyykytyssysteemit, ne on ihan kauheita. Ihan kauheita, niinku orjatyötä. Tähän orjatyössä ei tätä palkkaa. Huhhuh, se on ihan kauheita. Niin kehitysapu nolleen. Sitten on tämä maahanmuuttokysymys, tämä niin sanottu pakolaistulva. No mä oon sitä mieltä, että kun näin tulee, ootte huomioon mitä tänne tulee. Tänne tulee nuoria miehiä. Ei tänne tule mitään vanhuksia ei tule, lapsia. Naisia, niitä ei suurimmaksi osaksi tule, vaan tulee nuoria miehiä. Mistä tässä on kyseessä? Mun mielestä kyseessä on ihan selvä juttu. Ja se on niin sanottu länsimainen islamisaatio kyseessä, niin kuin kyseessä. Kun islamin tarkoitus on vallottaa koko maailma. Okei, koko maailman tarkoitus vallottaa. Niin tänne tulee niitä sopivassa ikäryhmässä olevia. Ne tulee tänne, ne lisääntyy, perustaa perheen tai ottaa oman perheensä sitten mukaan. Ne tulee ankkurina tänne. Lopulta pikkuhiljaa Eurooppaan länsimaat ja kaikki ne takkaa vastaan, niin ne rupeaa islamisoistumaan. Nyt tulee islami pystyy. Ja sitä minä en halua. Enkä usko, että tekään haluatte. Eli mun mielestä turvapaikanhakijoille olisi sellainen hyvä ratkaisu, että ne, jotka tänne haluaa tulla töihin, ne voi tulla tekemään töitä, niin sanottu työperäinen maahanmuutto, mutta niin sanottu laiton, kun sanotaan, mikä on laiton turvapaikanhakija. Laiton turvapaikanhakija on semmoinen, joka tulee tänne rikkoa lakia. Eli tulee niin sanottu väkisellä ja muuta sopimusten vastaisesti. Kyllä, tai jää piiloskelemaan maahan tai jotain muuta. Esimerkiksi jossain maissa on, että saa tietyllä tavalla tulla maahan ynnä muuta, saa ylittää raja. Kyllä. Niin mä ehdottaisin ehdottomasti, että jos niin kuin työperäiset tyypit, että me haluaa tehdä töitä ja muuta, ja sitten kun mietitään minkälaisia pakolaisia tänne kannattaisi ottaa turvapaikanhakijoita, jotta niillä onko oikeasti tarve ja hätä. Eli alistettuja naisia, lapsia, vanhuksia ynnä muita, jotka oikeasti tarvitsee apua. Ei niinku niitä nuoria miehiä, jotka mitään tarvitse. Kyllä niillä löytyy kaikki kännykät ja vehkeet ja pelit ja vehkeet. Miten ne on päässyt tänne maahan? Se maksaa niin paljon rahaa, kun ne saa kuljettajalle maksaa sen rahan. Että ne on hyvässä asemassa siellä ollut. Ei ne huonossa asemassa, kun ne pystyy tekemään niin valtavan matkan ja muuta. Et mä sanoisin että jos jotain pakolaisia halutaan välttämättä niinku turvapaikanhakijoita ottaa, niin miksi pitää sitten ottaa niitä muslimeita? Miksi ei ottaa mainittua kristittyä? Se maailman mainittu uskonto on kristiusko. Ja Suomi tunnustautuu kristilliseksi maaksi. Valtionkirkko ja muut on pystyssä, niin otetaan sitten, jotka tunnustaa niin sanotusti samaa uskontoa. Eli niinku kristiuskoa. Vaikka mä en tosi väitäkään tosiaan, että kaste ehtoollinen pelastaa, kun te mun videoista tiedättekin, että Jeesus Kristus pelastaa, että en ole nykyluterilaisuuden kanssa samaa mieltä pelastuksen tavasta, mutta
joka tapauksessa jokainen planeetta, joka huutaa Herran nimeä armosta, uskon kautta ei töistetä lahjat ja yksikään kerskaisi. Jokainen, joka huutaa Herran nimeä pelastuksen puolesta, kerskaisi, kun oli ristillä kuolinhaudattelun, olisiko on tämmöinen kuolesta kirjoitusten mukaan. Kyllä. Mutta niin sanotusti otetaan niitä, jotka tunnustaa samaan, ei ole mitään ongelmaa konfliktia. Niin joku maat on jo tehnytkin, totta ristittyjä ei muslimeita. Tässä on tämmöinen mietittävää, onko sä päättäytin politiikkatunteja. Kyllä, ja lopetetaan köyhiä ja duunareiden kyykytys ja älyttömyyttä ja muuta tämmöinen roskameininki. Ja autetaan sitä lähimmäistä, omaa taloutta ja omia. Anne karkit käteen, jaetaan niin, jotka tarvitsee omina. Kehitysapu nollaa. Turvapaikan haku, pakolliset kiintiöt nollaan ja otetaan vain ne, joita Suomi tarvitsee ja joita Suomi haluaa auttaa. Ei väkivalta pakko muutolle, ei sopimuksille, erota vaikka EU:sta, jos ei muuten pääse irti, mutta tämä on mielipide.